Valmiina. Valmiita ollaan. Ootteko? Ollaan, ollaan. No niin, äläkä niin totisi alko. Ei, no ei ole. Itkisitkö onnetta? Jos. Toi. Onko toi te? Onko toi toi? Me maa, pee, viimi. Kääntö kosketus, kolmus on suraa. Itkisitkö onnesta, jos panisin sua kunnolla, kun väität etten uskalla, enää ajat silmät ummessa, kovin helposti ei kiinni saa, sitä kaunista nuoruutta, ja mieltä fiilistä, kun on ensi kerta kännissä. No ehkä elämässä tarvitsee joskus selitellä itselleen ja eritellä mielessä, miksi kuviot on pielessä, kun sitä tuskin edes voi aavistaa unissaan, kuka saa ja kenelle annetaan ja miten raukkamaisesti onnenanti täällä jaetaan. Se vituttaa, vaikka kantapaikassa kannetaan, ja ulos asti vauhoittumaan, kun lukemalla syytä haetaan. Se luoti tuli ovi aukosta, ohi ajamasta autossa, otti kitarasta kimmokkeen, lopun sarja pohkeeseen. Vaikka alle vasti tunnissa, oli virka vaikka paikalla, tai koko kylänsä sisarossin, oli kielletty. Ei löytetty kuin pelkkä